kääntää enää, mutta jos siihen tuli sukuvika, että ei aukee. Ai. Mahto. Linnanmäen ulkoaisen. Paikallaan perkele. Minähän on nyt repessiä. Linnanmäen uusilaisen. Kukkonen efektiivisesti. Suoraan Nekkulaan. Sitten toinen jalka. Pilaamata näyttää. Pyöräsi vähän ympäri vai? Kokonaan kiinni. Laitetaan. Mä laittaa. Mä voin laittaa. Mut ota sit, mentiin heti auki. Voit koputtaa sit. Miten se koputtaa? Onkin! Mitä? Ei näköjään. Pyöreisiä. Kauheeta. Niin se ei pyöri kokonaan ympäri. Haluatko sä auki jo? Mitä auki? No niin! Ja. Ei ihan pyörinyt tätä ympärää, mutta... Joku ei, kun siinä oli se saatana... Joku vitun... Jousi tai sellainen. Ja sit tämmönen on koko ajan selässä, niin ei oikein kiinnosta.